Täällä on opettajien kahvipöytä. Innomlian kahvilan edessä on tuollaiset hauskat pallotuolit ja siellä voi rentoutua ja vaikkapa tehdä näitä oppimistehtäviä. Tekemässä nyt tällaista kuvaustehtävää niinkö? Joo, tämä on ihan mielenkiintoista. Vähän harjoitella näiden laitteiden käyttöä ja katsotaan, minkälaisia videoklippejä saadaan aikaiseksi. Tässä on toinen kouluttajista. Hei. Eskoa tuossa äsken haastatteli. Mitä sä teet tällä hetkellä? Tällä hetkellä viimeistelen yhden opetuksen tarjousta. Tein aamupäivällä, että... Et yritän katsoa sitä pakettia tässä samalla, kun sitten on vähän korvat hörillä kuuntelemassa, mitä kaikkea hienoa tuo Jarmo täällä touhuu. Joo, ja huomenna jatkuu sitten. Hyvä. Ja täällä on yksi Opeboxin kouluttajista, Eskolius. Moi. Terve. Mitäs nyt teet? Mä teen itse asiassa huomisen koulutuksen wikiin, laitan vähän tarkempaa infoa, että juuri kirjoitan, että harjoittele mopin käyttöä. Käytä hyväksesi QR-koodiin jemmattuja ohjeita.